QR-koodit ovat nykyään aika yleisessä käytössä. Niitä on tarkoitettu lähinnä mobiilikäyttäjille, jos haluat, että välitetään puhelinnumero, sähköpostiosoite tai muu vastaava tärkeä tieto toiselle ihmiselle mobiililaitteeseen, niin QR-koodi on siihen tarkoitukseen hyvä. Miten voin siis luoda oman QR-koodin? Mene Googleen ja kirjoita QR ja esimerkiksi Generator tai Create. Valitse sen jälkeen sellainen, joka näyttää yksinkertaiselta käyttää. Tästä voit valita erilaisia käyttökohteita. Eli onko kyseessä kotisivuosoite, kuva, Twitter, Instagram, puhdas teksti, SMS-viesti, sähköpostiosoite. Liitä sen jälkeen kotisivuosoitteesi. Ja tässä näet, miltä tämä QR-koodi näyttää. Lataa se sen jälkeen koneelle ja liitä se vaikka Wordin tiedostoon ja tulosta se sitten paperille.